Mä oon tänään lähdössä pitkästä aikaa käymään mökillä. Mennään siskon kanssa 9 yöksi sinne ja samalla käydään tsekkaamassa Perttu Rock-tapahtuma. Ja tämä niin eeppiseltä kuulostava ja varmasti tosi hieno tapahtuma järjestetään ekaa kertaa tänä vuonna. Ja se mitä siellä tapahtuu selviää teille myöhemmin tässä videossa. Siis täällä on oikeesti ihan sika ihana sää. Toivottavasti mökilläkin olisi tämmöstä, niin pääsis uimaan. Pertunmaa on lähtenyt festareille. Oikein hyvää iltapäivää kaikille pertunmaalaisille. Me ollaan Roope Salminen ja Koira, baby! Mutta hylättyä, maa elämä. On aina huono tykästyä, mut saa hyvästyä pysähtyy. Hei, kato meidän kanssa alas. Suintakas, kaupunki kerrallaan. Tunnet sä se? Niin sä kun aseista mukaan tohtaa silmiin. Tekis mieli paitaan hykästä, kysy fajalta slaidaa typertää. Ja jos tuntuu, et sä oot se mulle sopiva. Turha minulla onkaan lääkittävää, kun mä näen teet, niin mä alan ääkyttämään. Aikas sekaisin, se on 5 plus 8. Reissuminen on mentävä sinne minne veri pesää. Tansien reissu, jos se alkoi nyt, ne rakastuu. Matkan täytyy jatkuu. Kaiken mikä tapahtuu, tuli matka alkuun. Eläin rakastuu. Matkan täytyy jatkuu. Mikko sano, muista nauttii näistä vuosista. Siltais mennä vuosia kuosissa. Retki on rankka, mut retki on kaunis. Koitan pysähtyä ja näistä hetkistä nauttia. Pertunmaa!
Oli ensinnäkin aivan saakelin hyvä keikka. Siis Pertunmaa voi rokata. Mutta siis niin kun ja päästiin ekaa kertaa juttelemaan vähän enemmän niiden kaikkien jätkien kanssa. Ja siis mä esittelin itteni Roballe. Sitten Roba sanoi siihen, että joo niin mä tiedänkin, sä oot tykännyt mun Instagram-kuvista ja mä oon käynyt kattoo sun profiiliin.